No niin, salma tässä on Jukka, Jeesus on herra studiosta, hei. Mä vedän pois jaosta tämän Halle 1928 vanhan testamentin, joka on semmoinen erikoinen pdf, jonka joku lähetti minulle. Hänkin vähän niin kuin on semmoinen henkilö, että hän jää tuntemattomaksi. Mä en tiedä hänen oikea nimiä, vaan sähköpostilla lähetti vähän niin kuin sieltä tai sillä tavalla suojatusti. Mutta se ei haittaa hän on kuitenkin rehellinen kristitty eikä hän tarkoittanut sillä mitään pahaa, mutta mun oma arvioni on se, että tässä saattaa olla, niin kuin sanotaan, että yhden kaverin mukaan, joka tätä arvioi, niin voi olla tässä katollista eksytystä siinä PDFs, koska siinä on muutakin kuin raamatun sanaa. Ja sitten tuota, mitä mä itse sanon siitä, mä kirjoitin se jo eilen, kun mä laitoin sitä pikkusen jakoon, niin oli sellainen juttu, että siinä sanotaan näin, sen PDFn lopussa sitten on liitteitä, hänen omia liitteitä, joka sitten on tehnyt niin kuin niin hän on siis lisännyt kommentteja sen pdf ja sitten se ei ole niin kauhean hyvä asia, koska se on kuitenkin Jumalan sana, aina Jumalan sana ja kommentit olisi hyvä olla kyllä erikseensä ainakin, tai ne pitäisi olla jotenkin arvostettuja edes. Ja nyt kun mä tässä näin sanon, niin tähän rupeaa tulemaan voittelu ja mä vielä Jeesus tässä ihan sanojeni välissä vielä rukoilin sinua, että, tai lauseen välissä, että siunaa Jeesus tämä video, Voimakkaasti pyhällä hengelläsi ja aina kaikki viisaus. Kiitos, että teet sen. Mutta se kuitenkin tuli ihan voitelu näihin mun sanoihin, että mä vedän sen pois. Ja se mun oma, oma päätös miksi, niin se on se, että kun siellä sen halle 1928 vanha testamentti PDF lopussa, hän sanoi näin, että kumranin löydöt ovat niin kuin väärennettyjä. Mutta kun Kumranin kirjakäilöidot ovat meidän nykyaikaisessa raamatuissa miksi Jumalan kansan pyhä raamattu ja saattaa olla raamattu kansallekin, mutta Jumalan pyhässä raamattu, Pyhä, Jumalan kansan pyhä raamattu. Siinä ne ovat mun tietojeni mukaan mun ymmärtääkseni. Ja, ja silloin ne on niin 1900-luvun löytöjä, viimeisimpiä varmaan suuria kirjakäytälöitä, joita on monet raamatun tutkijat sitten ja kääntäjät tutkineet, niin niistä ei ole yleistä tietoa, että ne olisivat väärennettyt. Siksi tämä joutuu niin semmoiseen kategoriaan, että se on jonkun yksittäisen ihmisen tekosia, mitä hän niin yrittää vähän ehkä lisätäkin niitä kommentteja, että mä siksi otan sen pois jaosta hän on ehkä tarkoittanut omasta mielestänsä hyvää, mutta se ei käy, koska tuota, nämä nykyiset raamatut ovat riittäviä ja sitten meillä on paljon bibliaraamattuja, jotka ovat luotettavia. Pelkkä biblia, joka on paperisena kirjana ollut ja on vieläkin. Niin niitä meillä on paljon jaossa, että meillä ei puutu biblia. että on 1642 ja sitten on 1776 biblia. Sitäkin voi lukea rinnakkaiskäännöksiä. Niin se on kolme vieressä siinä ja sitten on semmoinenkin, missä on Toivo Koljo Suuri Ilosoima, Uusi testamentti, niin kuin osalta, niin voit lukea todella hyvää uutta testamenttia. kyllä nämä raamatut, niin kuin suomenkieliset, niin tätä ei mikään järkytä, että parhaimmat ovat toiseksi paras Aapeli Saarisalo uusi testamentti. Ja aivan tarkin minun tietojeni mukaan ja monien muidenkin, muun muassa, jos mä muistan sen nimen, toki se on hyvä, hyvä video, Toni Torppa. Toni Torppa on tehnyt videon, se otsikko on joku semmoinen, että mikä on suomen kielen tarkin raamattu tai paras raamattu, suomen kielen paras raamattu. Joku tämmöinen otsikko, silloin Toni Torppa. Hän on tehnyt hyvän videon siitä, selittää, hän selittää sen alkukielien niin perustella, että miksi tämä toivokoulu on suuri ilo. on tarkkaan. Mulla on taas se toisia lähtökohtia, taikka miksi tämäkin, mutta semmoisia Toni Torpaasta riippumattomia lähtökohtia se, että että se on New King Jamesin mukainen hyvin paljon ja siitä ei puutu niitä kohtia, mitä puuttuu jostakin muusta. Ja sitten minulla on tämä ruotsinkielinen ruotsalaisten raamatun kääntäjien dokumentti, ne kääntäjät, jotka käänsivät tämän reformasuun piipel, joka on reformaation piipel, niin se on ruotsinkielen Tarkin raamattu. Ja sitten he tekivät semmoisen listan, että mitä sanoja sitten on jätetty pois ja mitä kohtia on muutettu niin kuin muissa raamatuissa. Niin se johti sellaiseen, että heidän toteamuksensa ruotsinkielistä raamatuista on tällainen, että jostakin voi puuttua 30 sanaa tai kohtaa, jostakin 70 sanaa tai kohtaa olla muutettu, jostakin 200 sanaa tai kohtaa olla muutettu. Ja, ja, sitten, ja, sitten, se johti siihen, että New King James on yleensä niin kuin se on tarkin tai, tai vanha kun, olikaan New, New King James ja lähinnä tarkoitettiin kuitenkin. No niin, niin Tämä lista on saatavissa sitten ruotsinkielisenä täältä Pible Centerin sivulta edelleen ja sitten on saatavissa tämä, mitä on tämä yksi Pekka tehnyt, minun ystäväni Pekka, joka tekee raamattotyötä myöskin, niin, niin hän on tehnyt sitten semmoisen, ottanut huomioon tämän Ökon Öpnaren, joka on Reforma Suun piipelin kääntäjien tekemä lista. Eli se Ökon Öpnaren on, on luettavissa, jos vähänkin osaa ruotsia, niin se ei ole vaikea lukia. Että siinä sanotaan, että mitä, mitä sanoja puuttuu ja mitä muutoksia on tullut niin raamattuihin, ne korjataan niin kuin siinä. sitten Pekka on tehnyt tutkien alkukieltä ja englanninkielisiä raamattuja, siis muita raamattuja, voi olla saksankielistäkin, mitä hän on tutkinut, niin hän on tehnyt semmoisen suomalaisen uuden testamentin korjauslistan pdf, joka on saatavissa. Ja siitä on niin kuin hyvä palautekin vielä, että mulla on ihan semmoisia ystäviä, jotka ovat ottanut, yksikin otti sen niin itsellensä, että hän merkkasi omaa raamattunsa joka kohtaa ne sitten ne puuttuvat sanat, mitä on puuttuu raamatusta. Niin kuin tiedetään, että kolmekaisista puuttuu tämä uskovien kasteja, sieltä apostolien teosta. Että mulla on myöskin on ystäväni e, iäkäs kunnioitettava evankeliumi julistaja, joka sanoi näin, että sitten kun tämä välikäännös, olikaan se 1914, jota ei ole tietokoneversioina minun tietääkseni, niin hän sanoi, että tuottaa, se oli niin kuin hyvä raamat, niin kuin biblian kaltainen, että sitten kolme kasi on raasitumpi, niin kuin onkin. Vaikka sekin on hyvä raamattu, se on tavallaan semmoinen vanha perusraamattu. Mutta suomen kielessähän meillä on raamattu kansalle, koko raamattu. Ja, ja jos mä, mä sen niin kuin omissa arvioissani niin neljännelle sijalle ja kolmannelle sijalle, Jumalan kansan pyhä raavottu, ja koko raamattuna Jumalan kansan pyhä raamattu, paras, jos pitää olla vanha testamentti myöskin. Mutta jos ajatellaan vain uusia testamentteja, niin kyllä sen uusien testamenttien kaikkien jikoin ja RK on edelleen menee justiin tämä Aapelin saadusala Uusi testamentti ja Toivo Koilo, Suuri ilosanoma Uusi testamentti. Nämä ovat saatavissa pdf-nä justiin tältäkin sivulta, mihinkä tämä tulee tämä video. Eli tämä nyt selityksenä, että siinä on niin paljon sen yhden tuntemattomaksi jäävän ihmisen lisäämää tässä Halle pdf että siksi mä en suosittele sitä kellekään, enkä jaa tämä enempää. Se, se oli vaan tämmöinen lyhyt, mä halusin muutaman kommentin, ainakin yhden kommentin mä sain siitä. Ja, ja se oli hyvä ja hyvä. Ja mun oma, oma käsitys on se, ja kun tässä pyhähenki taas voitelee ja siunasi tämän video, niin se on niin, että meidän nykyiset raamatut ovat raamattu, joita me luemme. Ja, ja sitten joku erikoinen tulokas, niin, jota yksi mies vaan muuttelee, joka ei edes nimiänsä sano, niin tämä jätetään vaan huomiota. Ei oteta sitä lukuun meidän raamattuihin mukaan. Mä en aio sitä lukea mitenkään salaakaan täällä sen jälkeen, vaan pääsen pois. Mitä mä menen lukemaan, niin Jumalan kansan pyhä raamattu on, tässä on se uusi testamentti, jota sai aikaisemmin viidellä eurolla, nykyään ei enää saa tämä on mun sydäminen raamattu. Mä oon just lukenut tätä ilmestyskirjan läpi ja, ja mulla on voimakkaasti tullut, niin kuin eilenkin tein yhtä videota, niin mä otin vaan esille sen sanan, mä vaan sanoin sen. Se on se, että löytyy jostakin salmeissa tai sanalaskuissa, että Jumalan sana on lääke meidän luillemme. Ja vain voimakkaasti pyhänkin tuli mun eiliselle videolle. Nyt se on token tupessa se video ja sitä on katsottu jo niin tuota, 130 kertaa yhden päivän aikana. Kiitos Jumalalle. Se koski näitä lopun aikoja. Mä selitän sitä Pekka Sartolan kuvaa lopun ajan kaaviota. Ja sillä tavalla. Sitten mä myöskin tutkin vielä näistä lopun ajoista puheen, mä nyt tutkin, toivottavasti tänä iltana ehdin, niin tämän, mitä pastori Chris on sitten. Hänelläkin oli vilahti yhdessä ohjelmassa, kun Jumala on kutsunut mut seuraamaan näitä jonkin verran niin paljon kuin mä ehdin. Mä kaikki ehdin katsoa, mutta koska ihmisillä on monia asioita elämässä, mutta tärkeintä on se, että mä ehdin lukemaan tätä ja mä suosittelen jokaiselle yleensä luo jotakin raamattua, mutta älä 92 käännöstä, koska se on kaikkein huonoin. Miksi sä opiskelisit sellaista, joka on tahallansa huononnettu Jumalan sana? eli Mirja Ronningilta, on sana täällä Bible Centerin sivulla. Hän on syväntöjen sukua Israelissa, raamatun kääntäjä ja mitä kaikkia arvonimia hänellä on, niin hän oli aluksi kääntämässä 92 raamattua, mutta hän joutui jäämään pois siitä, koska ne muut kääntäjät eivät halunneet tehdä semmoista alkukielellä luotettavaa raamatun käännöstä, vaan, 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 he tahallansa niin kuin rupesivat selittämään sitä, jolloin tuli ihmismieltä mukaan siihen. Eli 92 raamattu, 1992 kirkkoraamattu on huono. Se on sitä maailmallista, minkä suuntaan menee tavallaan saa, jotkut käännökset menevät huonommiksi. Aivan sama on Ruotsin piipelt V. Ruotsin raamattu 2000, valtion virallinen sekin, niin sekin on huono. Mä en voinut sitä lukea, Mä oon aloittanut joskus, mä oon ollut 16 vuotta, niin koska mä sitten oon aloittanut tämä raamattujen lukeminen ruotsiksi, niin kuitenkin 10 vuotta tai vähän enemmänkin olla aika ehkä 13 vuotta sitten, niin mä en pystynyt lukemaan sitä, koska jos töksähtää, jos sivun pari lukee, niin töksähtää niin monta kertaa, että ei tämä näin ole, kun mä osaan suomenkielisen Jumalan sanan, että Jumalan raamattu erityisesti, jos on tuhansia korjauksia kolme sekä 38 ja myöskin ASUT, niin niin, niin se on sellainen juttu, että Semmoiset huonoksi menevät käännökset, ja ne eivät ole niin arvokkaita. Kyllä niillä uskoon voi tulla, mutta ne ei sovellu jumalasanan tutkijoille eikä jumalasanan julistajille. No niin, olkaa sinottuja. Tämä oli nyt juuri tästä aiheesta koskien tätä Halle 1928. Että mä jätän sen sivuun ja mä en sitä jaa. Ja enkä suosittele keillekään. Aivan sama kuin mä en suosittele keillekään. Mä en itse edes luen niitä, koska niillä ei ole sitä arvovaltaa. Ja tässä hallessa mä tarkoitan sitä pdf joko jonkun ihmisen muuttelemaan tai kommentoima hyvin vahvasti, niin raamattu pitää olla raamattu. Se on Jumalan sana, Jumalan sana. Raamattu sanoo, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Ja Raamattu sanoi, että Jeesus on Jumalan sana. Niin me emme siis voi muuttaa Jeesusta. Hän on niin kuin se on, niin kuin Jumalan sana meillä on. Ja sitten Raamattuhan sanoo viimeisellä lehdillä, viimeisessä luvussa, kirjassa, että Jumala ottaa pois sen osan, Elämän puusta häneltä, joka menee muuttelemaan sitä ihmistä, joka menee muuttelemaan Jumalan sanaa. Et siksi ollaan hyvin tarkkoja näissä, että ei oteta mitä tahansa kummallista ilmestyvää raamatun käännöstä, vaan tuosta vaan käyttöön. Olkaa siunattuja kaikki Jeesuksen nimessä.